Mä tosiaan Aleksi Kallio. Tulen tämmöisestä paikasta kuin CSC, Tieteen tietotekniikan keskus, jossa vedän meidän data-analytiikkaryhmää. Ja nyt idea on, että pidän tämmöisen lyhyen johdannon tekoälyyn ja vähän niin kuin just erityisesti näihin kaikenlaisiin tukkakuviin ja fantasioihin, mitä tekoälyyn liittyy. Että minun oma historia itse asiassa on sellainen, että kohdannut tietokoneita koko ikäni melkein. Ja niin kuin ihan alun perin tekoälystä kiinnostuin 90-luvun lopussa lukiossa ollessani. Ja lähdin tutustuneitakin neuroverkkoihin ja geneettisiin algoritmiin ja muihin tämmöisiin jänniin, bottom up -tyyppisiin menetelmiin. No sitten tuli aika lähteä opiskelemaan. Sitten ehkä tämä tekoäly juttu niin on tämä vähän tämmöistä. Ei varmaan kannata omaa uraa nyt ihan ruveta rakentamaan ja painoin sitten ohjelmistotekniikassa näin koodarinöykkinä. Se on ihan viisas päätös, kun olisi 20 vuotta joutunut odottamaan sitä, että se lähtee. Se olisi voinut ehkä loppua usko kesken. Ja no, sen jälkeen sitten tuli jatko-opinnot väitöskirjatyöseen, tein niin kuin data-analytiikasta ja tiedonluonnosta vähän sinne päin. Ja nyt on oikeastaan niin kuin todella jännä seurata, miten tämä nyt on ne asiat on lähtenyt oikeasti liikkeelle, mitä silloin aikoinaan niin kuin mietti ja mihin niin kuin koitti perehtyä parhaan taitonsa mukaan. Ja voi niin kuin sanoa, että minä ja hyvin moni muukin tällä alalla on tutkimusta tehnyt, voi todeta, että se vähän niin kuin ehkä tuli yllätetyksi housut ilkoissa. Että kun alkoi näitä, että nyt on neuroverkolla kuvan tunnistusta parantaa merkittävästi. Oho, ja jos olisi arvannut, että tämmöistä tulee, sitten alkoi tulla ja tulla. Ja sitten alkoi sitten koko hyve, että tekoäly hälinä. Ja se olisi kyllä yllätys. En olisi laittanut rahoja tähän, jos olisi pitänyt niin etukäteen arvata. Tämä tulemat pitää. No, mitäs meidän CSC:llä nykyään tehdään? Tässä on kuva seuraavasta supertietokoneesta Suomessa. Tämän laitteen kanssa voi käydä vähän niin kuin sen Turun funikulaarin kanssa. Tämä on havainnekuva, mutta se todellinen laite itse asiassa. Se voi olla, että se on vain valkoinen laatikko, että siinä ei karhun kuvaa saada. Mutta kuitenkin tämmöisellä havainnekuvalla mennään. Eli mitä nyt CSC:llä tehdään muun muassa, niin on myös superlaskenta ja niin kuin raskaiden laskentaympäristöjen tarjoaminen tutkimuksen erityisesti. Sitten tekoälypuolella nyt tulee iso panostus, että tulee Pohjoismaiden suurin tämmöinen tekoäly sitten ensi kesän aikana. Ja siinä mielessä on tietyllä tavalla ympyrää suunniteltu, mutta nyt on taas miettimässä näitä neuroverkkoja hyvin suuressa mittakaavassa sitten puolesta. Ja se oikeastaan tämä niin kuin koko esityksen idea on niin vaan se, että antaa jonkinlainen hyödyllinen, käyttökelpoinen kuva tekoälystä. Et kun nyt on niin paljon kaikenlaista puhetta ja hälinää ja tämmöistä fantasiaa liikkeelle, niin no, mihinkä tämä nyt niin kuin asettuu, tämä tekoälyasia suhteessa kaikenlaiseen teknologiakehitykseen. Ja mä niin kuin siinä aloitan tuota ajanlaskun alusta, höyryteknologiasta. Tässä on tämmöinen Heron kone ensimmäiseltä vuosisadalta, joka on tämmöinen käytännössä höyryturbiini, joka on tehty vain pyörii ympäri. Eli on tämmöinen jännä vekootin, mutta ei tee mitään kovin hyödyllistä. Ja jos nyt ajatellaan sitten taas tätä tekoälytutkimusta, niin tässä tämä on tosiaan suunnilleen 60-luku tässä vaiheessa. 50-60-luku, että ensimmäiset ratkaisut tuli käytännön. Käytännön arvo oli kuitenkin sitten aika pieni. Toki myös silloin se ensimmäinen innostus nousi ja amerikkalainen puolustushallinto panosti paljon, mutta ei sitä ihan hirveän paljon tullut. Ehkä oli enemmän näitä tämmöisiä pyöriviä väkköreitä, mitä rakennettiin alun perin. No sitten jos mennään tätä höyryteknologiaa eteenpäin, niin päästään tuonne 1700-1700-lukujen vaihteeseen. Ensimmäinen ehkä oli tuolla toimiva höyrykone, tuollainen Thomas Saverin pumppu. Se ei ole ihan muuta kuin pumppu tänne ylöspäin. Kuitenkin se toimi. Ja nyt niin tekoälyn mielestä nyt oltaisiin ehkä 80-90-luvuilla. Tämä oli myös se kohta, missä minä
rupesin näitä asioita katsomaan. Ja siinä taas tietysti niin odotukset nousee, että no niin, tästähän se lähtee, mutta itse asiassa ei se vielä kuitenkaan niin kuin siinä 1700-luvun alussa ihan niin maailma mullistunut. Mutta sitten mitä ne oli esimerkiksi ne neuroverkot, mitä silloin jo 80-90-luvulla, itse niin ihan 60-luvulta alkaen, että periaatteessa neuroverkkoidea ollut sama, mutta se tietyllä tavalla tuli valmiiksi siinä 80-90-luvulla. Mä en tiedä, kuinka tuttuja teille, niin kun tarvitaan minun kertoa neuroverkoista, vai kaikille on ihan tuttu, että näin nyt on. Ei semmoisia niin vakuuttuneita nyökkäyksiä ihan kovin monesta suunnasta tullut. Eli tässä nyt on niin hyvin yksinkertainen neuroverkko, ja nämähän on niin se, miten käynnisti tämän tekoälyhypeen. Toki hyvin monia muita tapoja on tehdä, ja itse neuroverkot on tällä hetkellä vähän ylikorostuneessa asemassa ylipäänsä, mutta tuonne tärkeä kuitenkin tänne sitten mystiikka niin kun aina liitetään. Ja, no, idea on yksinkertainen, että toisesta päästä laitetaan tietoa sisään, toisesta päästä tulee jonkinlainen tulos, johtopäätös ulos. Ja nyt ajatellaan, että sitten välissä on tätä tavallaan niin prosessointia, että enemmän tai vähän useita kerroksia tai yleensä aika paljon kerroksia ja paljon enemmän. Neuroverkot on oikeasti oikeassa elämässä paljon isompia, mutta tässä on tämmöinen ruudulle mahtuva yksinkertainen versio. Jos mä niin jonkun esimerkin kautta tätä havainnollistaisin, niin voisi ajatella vaikka... Anteeksi, voitko hiukan korottaa äänen voimakkuutta? Täällä ei oikein tarvitse. No joo, minä koitan puhua vähän lujempaa. Eli jos jonkun esimerkin otan yksi tämmöinen konenäkösovellus, jonka tehtävä on vaikka tehtaan linjalla valvoa laatua. Tai vaikka tämmöinen, että se popcornin tehtaalla pitää valvoa, että ne popcornit on hyviä, mitkä menee eteenpäin. Tänne syötetään, niin kun siellä katsotaan, että menee sitä tavaraa ohi, niin kokoa ja väriä. Kaksi yksinkertaista mittausta, ne on helpolla on todella tehtävissä. Ja täältä pitäisi tulla sanoa, että täällä aina syttyy lamppu siinä vaiheessa, kun tulee jotain viallista, pitää pistää pois sitä linjalta syrjään. Niin mitenkä tämmöinen järjestelmä rakennettaisiin, niin se todennäköisesti olisi sen näköinen, että täällä keskellä, missä on vähän niin kuin tavallaan sitä päättelyä, niin täällä on sit, tunnistetaan eri, varmaan tulisi näitä tunnistetaan erilaisia tilanteita, ja nyt jos on vaikka jyvä, joka on koksahtanut, niin on, se on ruskea, niin keskiruskea ja sitten se on pieni. Ja sitten ehkä täällä syttyy tämmöinen neuroni, ja sitten siitä päästään siihen johtotulokseen, että se pitää laittaa syrjään. Sitten ihan toisen näköinen virhetilanne on se, että jos onkin palannut. Se on iso, mutta niin on, se on sama juttu, että täällä että joku tunnistaa semmoisen tilanteen ja sitten se pannaan syrjään. Eli mitä neuroverkko on, niin se ei ole mitään muuta. Laitetaan numerot sisään, sitten täällä on nämä yhteydet, siellä on aina kerroin. Kerrotaan vähän kertolaskua, kerrotaan tuonne ja sitten kerrotaan uudestaan tuonne. Eli yksinkertaisimmillaan vaan sarjakertolaskuja. Ja tietysti sit se äly tulee siitä, että no, mitä nämä yhteydet tekee, minkälaiset kertoimet siellä on. Ne voivat vahvistaa tai heikentää sitä signaalia. Ja se mitä se oppiminen on, miten nämä järjestelmät oppii, niin se on sitä, että näitä kertoimia hivutetaan oikeaan suuntaan. Eli laitetaan sinne, näytetään, että tässä on hyvännäköisiä popcorneja ja tässä on kaikenlaisia roskia, mitkä pitää tunnistaa ja pistää pois. Ja sitten katsotaan tuonne, nyt laitettiin roska. Se ei tunnistettu, että tuli niin väärä signaali ulos. Sitten mä sitä virhettä ruvetaan niin viemään tänne taaksepäin. Tämä pitäisi olla arvotaan, että olla niin lamppu syttynyt. Ja sitten ruvetaan säätämään näitä. Vähän laitetaan lisää tuonne kertoimia. Vähän laitetaan taas tänne taaksepäin. Ja ruvetaan sitä virhettä niin vaan viemään takaisin. Se ei oikeastaan niin mitään muuta. Ja sitten joo, näin niin yksinkertaisimmillaan. Toki sinne voidaan laittaa kaikenlaista muuta ja on siellä aktivointi. Tavallaan rajaa vielä tulee vastaan, mutta tällä tavalla toimii. Tänne pannaan numeroita sisään ja sitten niin askel kerrallaan menee sen verkon läpi ja siinä hyvä. Ja datan mukaan säädetään. On niin iso määrä, todella iso määrä pieniä nuppeja, jotka pitää ruveta kohdalleen. Mutta se on vaan siihen tarvitaan sitä suurta laskentatehoa ja niitä tietokoneita, missä on ehkä karhunkuva kyljessä.
että kun meillä on iso määrä dataa, niin voidaan niin käydä niitä läpi ja tehdä pieniä säätöjä, myös niin se koko verkko on säädetty silleen, että se pystyy nyt sitten vaikka tunnistaa kuvista virheellisiä tuotteita. Ja nimenomaan neuroverkossa olisi niin, että ei kannata tämmöistä kahta signaalia sen laittaa, vaan esimerkiksi se voi nähdä sen koko kuvan, eli jokainen pikseli tulisi oman asiantaan. Ja sitten siinä onkin jo paljon vaikeampi, sitä ei enää mikään ihminen pysty kirjoittamaan niitä sääntöjä, että miten tunnistat esimerkiksi vaikka roskien lajittelussa, miten tunnistat metalliportin, miten tunnistat kuvasta niin kaikenlaiset muut asiat. Eli se on sitten idea. Anteeksi, voitko sanoa volyymia lisää? Kiitos. Voitetaan pitää volyymia. Täällä on se ongelma. Ei se mikki toimi. Tämä menee verkkoon tämä mikki. Se on valitettavasti sellainen tilanne, että tämä talon mikrofoni tai talon äänentoistojärjestelmä pitää kauheata murinaa. Ei voida oikein sitä käyttää sitten, että kuule yhtään mitään. On musa, että mutta hei, täällä on edessä on kyllä, niin, voi ottaa vielä tuolia ja tulla vähän lähemmäs, niin kuulee paljon paremmin. Täällä oli kyllä vielä sohvalla. Joo, sohvalla vaikka, tai sieltä voi nostaa tuolia ja rohkeasti vaan eteenpäin. Kuulee sinun. No, sitten palataan tähän tarinaan. Eli se mitä tässä niin kuin sanottiin, niin on se, että tämä on itse asiassa aika yksinkertainen laitos. Iso, mutta yksinkertainen. Sitten päästään takaisin tämmöiseen toiseen yksinkertaiseen. Eli tässä on tämä James Wattin höyrykone, tämmöinen niin kaupallisesti menestyvä ja toimiva valmis tuote. Ja tämäkin on saatu, että mikä tämä niin on. Tämä on tämmöinen pöytämalli, että se on semmoinen pieni rekot, joka on, se pyörii pöydällä, eikä itsessään tee mitään kovinkaan kiinnostavaa. Se on niin oikeastaan hirveän hyvä vertaus sinne neuroverkolle, että se ei itsessään tee mitään kovinkaan kiinnostavaa. Ja nyt tietysti on sitten, vähän kysytty, että no, onko tämä itsestään, kun tämä tekoälyjuttu, niin onko tämä vähän tämmöistä huijausta? Että eihän tämmöinen neuroverkko, niin ei se nyt niinku rupea juttelemaan sinun kanssa ja olemaan älykäs sillä tavalla, kun ajatellaan, että mitä niinku älykkyys on. Niin sitten voisin niinku vastata siihen kysymään, että no, onko tämä nyt niinku huijausta? Tämähän vaan niin kuin kuksuttaa ja pyörii. Mutta sitten kun ajatellaan, että mitä kaikkea vaikka nyt tämmöisellä höyrykoneella voi tehdä ja minkä sen johti. Et nehän on yksinkertaisia koneita ne höyrykoneet. Se on, kannattaa, jos et ole tiedä miten höyrykone toimii, niin kannattaa katsoa Wikipedia, että se on aika yksinkertainen. Mutta sitten minkä se johtaa, no johti niin kuin teolliseen vallankumoukseen. Rakennettiin tehtaita, tai tehtaita aivan uudella tavalla. Tuli höyryveturit, höyrylaivat, no höyrytraktoritkin. Eli sitten kun otettiin se yksinkertainen juttu ja ruvettiin käyttää kaikkea mitä nyt silloin oli käytössä. Täällä on niin kuin tavallaan sellaista tekniikkaa, mikä oli olemassa jo ennen höyrykoneita, sitä ruvettiin vaan soveltamaan. Eli insinöörille, jotka näitä suunnitteli, niin tuli yksi uusi tämmöinen palikka, mitä ne pystyi rakentamaan vaikkapa erilaisen tehtaan. Ja kaikki tietää, mihin se johti, kun maailma mullistui. Se, että oliko se hyvä vai huono suuntaan, niin sitä tietysti voi miettiä, että kuitenkin pääasiassa elintaso nousi. Eli tämä on niin se viesti myös, minkä mä haluaisin tekoälystä sanoa, että ja varsinkin tästä neuroverkoista tai ylipäänsä kaikenlaisesta koneoppimisesta, kaikenlaisista oppimista palveluista, ne on kuitenkin vain palikoita ja sitten niistä rakennetaan niitä järjestelmiä. Eli semmoinen niin peruskaava on se, että tekoäly niin oikeat tekoälysovellukset niin ne on koodaamista ja koneoppimista. Ja se koodaaminen on ihan sitä samaa kuin aina ennenkin. Jos olette lukeneet, Image-lehdessä oli viime marraskuussa semmoinen juttu tekoälystä. Se on ehkä vähän kriittinenkin erikoisnumero. Siinä on just, että eikö se tekoäly ole vain ATK, että se on vain uusi nimi ATK:lle. Mä oon niin tavallaan samaa mieltä, toisaalta eri mieltä. Eli kyllä, että se on niin kuin ATK:ta yhä rakennetaan, mutta se merkittävä ero on se, että nyt näitä koneoppimismalleja, kun käytetään, niin on yksi uudenlainen rakennuspalikka. Vähän samaan tapaan kuin oli joskus höyrykone. Ja sitten kun on se uusi palikka, niin itse asiassa siitä rupeakin syntyy aika erilaisia sovelluksia. Ja tietysti tarvitaan myös erilaisia
taitoja, että ohjelmoihinkin pitää oppia niin kuin toimimaan näiden oppivien palikoiden kanssa, rakentaa niin kuin järjestelmiä vähän eri tavalla kuin aikaisemmin. Ja sitten tietysti tarvitaan myös systeemit, jotka tuottaa näitä uudenlaisia rakennuspalikoita, ja miksi me täällä CSL sitten tehdään, että tuetaan ympäristöjä, missä voi kouluttaa niitä malleja, ja sitten niitä voi käyttää seuraavan sukupolven IT-järjestelmien rakentamiseen. Siinä oli lyhyt tarina tekoälyn ja höyryn historiasta. Toisesta en tiedä kuinka paljon sitä höyrystä, mutta Wikipedia on. Kiitoksia. Nyt jos on muutama kysymys Aleksille, niin ehditään tässä näin. Se, muuten tehdään sellainen logistiikasta sen verran, että kun molemmat esitykset on pidetty, niin sen jälkeen voitte pöytäryhmissä keskustella ja jälleen sitten esiintyjät on paikalla ja heille voi esittää sen jälkeen kysymyksiä. Mutta ole hyvä. Joo, olisin kysynyt tuosta, kun oli niitä pallukoita siinä, onko ne jotain neuroneja vai mitä? Joo, kyllä. Paljonko niitä voi olla tämmöisessä tyypillisessä? Kyllä niitä valtavasti voi olla, ja sitten voi olla myös semmoisia tavallaan vähän niin kuin älykkäämpiä, monimutkaisempia neuroneita, että mitäs minä sanoisin, siis ihan jo sisään tulossa voi olla tuhansia ja sitten useita kerroksia. Ja sitten erityisesti ehkä vielä oleellisempaa ei ole paljonko neuroneita, vaan paljonko niiden välillä on yhteyksiä, koska ne on ne mitä säädetään, niitä voi olla sitten miljoonia, eli ne on hyvin suuria ne verkot. Että esimerkiksi niin tyypillinen, kun otetaan kokonainen kuva sisään, niin siinä on sitten noin 1000 × 1000 pikseliä. Sitten se yleensä sitten kapenee vähän se verkko, ja niitä neuroneita ei seuraavilla kerroksilla on niin paljon, mutta kuitenkin niin miljoonista puhutaan ja yhteyksiä tapauksessa vielä enemmän. Joo, tässä mainitsit sen AT-plus uusi paikka, niin sano esimerkki siitä uudesta paikasta. Mikä? ATK plus uusi palikka, niin sano esimerkki siitä uudesta palikasta. No se on tämmöinen niin oppiva järjestelmä, eli esimerkiksi niin se voisi olla vaikka koneen näköpalikka, joka tunnistaa vaikka kasvoja. Eli sen sijaan, että tehdään järjestelmä, on pitää kirjautua käyttäytymyksellä salasanalla, niin kun näkin tehdään sillä tavalla, että järjestelmä näkee, kuka sinä on, jota automaattisesti kirjata sisään. Ja sen jälkeen sitten kun miettii, että se muuttaa aika paljon sitä, miten koodataan. Että kaikkia sääntöjä ei tarvitse kirjoittaa itse, vaan voi ottaa sellaisia komponentteja, jotka oppii tietyssä rajatussa avaruudessa, niin oppii niitä sääntöjä itse. Et se on niin kuin se idea, että jatkossa koodaajat ei koodaa kaikkea itse, vaan osa onkin sellaista, joka se järjestelmä oppii itse, mutta kyllä se koodaaminen siellä tulee säilymään että hyvin pitkään, että ei mene sellainen tekoäly, joka kävelee tänne ja juttelee ja itsenäisesti toimii ja on aloitekykyinen, niin se on kyllä kauan. Otetaan seuraava kysymys säältä ja sitten jatketaan esityksiä ja sen jälkeen voi sitten esitellä kysellä kysymyksiä, kun on esitykset pidetty. Joo, kiitos. Sinänsä ensinnäkin täytyy sanoa, että suhtaudun hyvin optimisesti ja positiivisesti tähän, mutta kysymykseni saattaa olla toisen näköinen ja se on lähinnä siitä, että kun kokkeilla ei ole kuluttajansuojaa ja ihmisoikeuksia, että jos niin tuohon neuroverkkoon laittaa sitten vaikkapa viime päivien keskustelusta hoivakodin asukkaan ja tekee sen päätöksen koneälyn avulla tuolta, jos on miljoona eri kohtaa, niin miten sen saa selitettyä, että miten tämä algoritmi ratkaisi, että tätä ihmistä pitää hoitaa näin eikä noin? Tuossa on just se, että jos ajatellaan sillä tavalla, että se on vain yksi tämmöinen oppiva juttu, se koko järjestelmä, niin silloin vastaus on, että se voi olla kyllä aika vaikea. Se minun esimerkki siitä, kuinka nämä neuronit rupeaa tunnistamaan tiettyjä selviä ihmiselle järkeviä asioita, niin se oli hieman niin kuin liioittelua, että oikeastihan verkko niin toimii tehokkaammalla mahdollisella tavalla, mikä yleensä ei ole se, mikä on ihmiselle luontevaa. Se on aika vaikea sanoa, mitä se tekee. Ja siitä päästäänkin just siihen, että jatkossakin näitä järjestelmiä ohjelmoidaan. Ja todennäköisesti ihminen tekee sen, niin kuin sen ison arkkitehtuurin. Ja sitten siellä on niitä rajattuja oppivia osasia. Ja silloin, jos nyt vaikka tehdään päätöksentekoa, niin yhä sen, niin kuin sen päätöksenteon raamit on niiden ihmisen ohjelmoimien sääntöjen mukaan, niin
kykeneviä. Mutta sitten siellä voi olla joitain semmoisia osia, jotka perustuu nyt tämmöiseen oppivaan järjestelmään. Ja se pitää sitten niinku pystyä sitten perustelemaan, että mitä tämä tekee. Et esimerkiksi, no sitten kyllä päätöksensä tälläkin hetkellä on subjektiivista. Et vaikka joku hakemus, niin siinä voi olla pisteytystä. Haetaan vaikka niinku vuokra-asuntoa, on semmoisia suoria pisteytettäviä kohtia, että katsotaan vaan suoraan verotetut tulot ja siitä saa tietyn määrän pisteitä. Ja sitten on niinku muut perustelut siinä, sitä vapaata proosaa saa kirjoittaa ja siinä, kun virkailija lukee sen ja toteaa, että tämä on niinku 5 pisteen arvoinen selitys. Niin tämän tyyppisiä tietysti voidaan sitten tehdä, että no, jotain tämmöistä niinku rajattua subjektiivisuutta tuodaan sinne mukaan. Ja sama niinku, vaikka tuommoinen auto, niinku itsestä ajava auto, niin sielläkin on kuitenkin ihmisen koodaama se ylätaso, joka sitä ohjaa. Mutta sitten vaikka se, mikä tunnistaa, että onko tuo jalankulkija vai joku muu. Tai ehkä vielä matalamman tasolla, onko tuo, niin kuin, minkälaisia objekteja tuolla on tuolla edessä. Niin se voi olla sitten tämä koneoppimisjärjestelmä. Ja sinne niin ei voida sanoa, että miten tarkkaan ottaen tunnistettiin tuo objekti. Mutta kuitenkin sinne yleiset säännöt on, että siinä on varmaan kohdattu, että jos tulee tunnistamaton asia eteen, niin jarruta. Ja niin siellä on semmoista vaikeasti selitettävää, mutta onhan sitä tälläkin hetkellä päätökset teossa, kun ihmiset on siinä mukana. Et se muuttuu erinäköiseksi tietysti. Mutta kun ne säännöt pysyy siellä ylätasolla, niin varmasti jatkossakin. Et semmoisen maailman, missä kaikki on vaan tämmöistä neuroverkkoa, josta ei niin pysty analysoimaan, mitä se tekee, niin olisi aika hankala, jos niin isoja päätöksiä tehdään ihan vaan. Ydinvoimalla ohjaa neuroverkko, jos ei tiedä, mitä se tekee. Eläkepäätöksissäkin toi kertoo, että tässä on valituskeltainen päätös. Joo, ei se eläkepäätöksiä, että se vaan neuroverkolla olisi myös huolestunut. Vaikka eläkeikä voi olla minulla aika kaukana.